Me löydettiin tää telkkarista tuttuja ihmisiä, eli meidän perinteinen eSports-mertsi, eli Vabbitti. Moi moi! Mitä sä täällä tänä vuonna, siis Summer 2016, niin mitä sä niinku teet täällä? Venäjä, mä tarkastan. Tässä lukee Caster. Eli joo, selostellaan ESM, CSK ja sitten huomenna aloitetaan Asus Rockilla. Meneekö tällä kertaa telkkariin nämä pelit niin kuin aikaisempi vuosin? Valitettavasti tänä vuonna meille tuli sellainen kuin olympialaiset. Tuli tuohon eteen, että siellä on TV2 varattu koko yöksi ja samalla laitettu myös, että yhtään ylimääräistä lähetystä ei saa laittaa areenaan, koko kaistaan varattu olympialaisille, niin ei tule Yleltä nyt mitään. Koska eSports on olympialaisissa? En mä usko, että koskaan. Jos ajatellaan eSportsia, minkälainen se on, niin eSportsissa vaihtuu pelit kuitenkin 4-5 vuoden välein tulee jotain uutta. Ja sitten jos me ajatellaan keihäheittoa, mitä on heitetty jostain vuodesta nakkisota asti, on heitetty sitä keihästä, niin se on tavallaan ollut sama, vaikka ne välineet on muuttunut. Niin eSportsissa ei ole lähellekään samaa jatkuvuutta, mitä voitaisiin pitää, niin kuin näissä olympialaisissa on sellainen tietty jatkuvuus. Se on ihan totta. Mitä siis, niin kuin sä oot ollut joka kerta, kun nää on ollut nyt telkkarissa, niin sä oot ollut selostamassa. Ja onks niin kuin ihmiset ruvennut tunnistaa sut kadulla, kun kuljet tuolla, ja huomaaks hengen, että hei, että Vabbitti kävelee tuolle, toi on se CS-tyyppi, toi on se selostaja? Joo, tulee sellaisia hassuja tapaamisiinkin. Mä kävin tuon Suomen pelikaalan juontamassa ja sitten mä tarvitsin frakin siihen. Mä menin frakkivuokraamoon hakee frakkia ja siellä oli tänne 50 nainen, joka otti musta mittoja ja muuta. Ja sitten se sanoi vaan siinä, että mä oon kattonut kaikki sun lähetykset. Et se oli mun mielestä se oli täysin sellainen out of place -ilmiö, että mitä hemmettiä, että tollanen toikin on katsonut mun lähetyksiä. Että se on ihan hauskaa ollut tällaisia törmäyksiä tullut. Onko tullut ollenkaan semmoisia niinku negatiivisia, että onko ihmiset, niinku, siis tämä on yleensä semmoinen aihe, mikä ainakin mediassa niinku herättää tunteet tosi isosti, että tulee kirjoituksia puolesta ja vastaan siis niinku sosiaalisessa mediassa, niin onko kukaan uskaltanut niinku siis ihan tolleen periaatteessa niinku kadulla niin tulla kommentoimaan jotain negatiivista näistä selostus- tai e-sports-hommista? Ei oikeastaan, että kyllähän se meteli on jäänyt tuonne vauvafoorumeille lähinnä, ettei siellä harvemmin tule niinku oikeasti niinku siihen liittyvää. Pitää tuolla kadulla vastaan. Et lähinnä tulee just silleen, että joku on tunnistanut, käy moikkaamassa, että ei oikeastaan mitään negatiivista ole tullut. No niin, ja meillä on siis niin kuin sanotaan, että tässä parin vuoden aikana niin tämä homma on kasvanut ihan niin kuin järkyttävästi Suomessa. Et meillä on nykyään siis sanotaan, että säännöllisesti tulee telkkarista, tulee e-sportsia ja varsinkin siis sitä Counter-Strikea. Meillä on ensin hype on niin kuin iso tuolla katsomot täynnä, kun ensin pelaa paikalla. Niin mitä seuraavaksi? Mitä sä koet, että Suomessa niin kuin vielä voidaan kehittää tähän hommaan? Me tarvitaan erillisiä turnauksia. Me tarvitaan oikeasti vielä se toimiva liiga. Erillisiä turnauksia, mä tarkoitan sitä, että meidän kaikki isot turnaukset on tällä hetkellä sidottu johonkin LAN-ympäristöön. Aina tarvitaan LANit, että meillä on joku iso turnaus. Meidän pitäisi lähteä hakemaan samanlaista esimerkiksi DreamHack, ESL ja nää tekee. Eli meillä on niin kuin pelkästään puhtaasti elektroniseen urheiluun keskittynyt tapahtuma, missä ei ole mitään tekemistä lanittamisen kanssa. Ja se olisi mun mielestä sellainen, mitä me tarvitaan. Ja toinen, me tarvittaisiin oikeasti sellainen toimiva liigajärjestelmä, missä olisi kaikkea divisioonia ja muuta, mikä sitten ruokkisi taas myös meidän elektronisen urheilun toimittajakuntaa ja sitä kulttuuria siinä ympärillä, että me saataisiin kaikille jotain fiksua tekemistä. Että siellä olisi niin kuin, just divisioonassa voisi yrittää nousua ylöspäin ja voisi myös tippua ja tällaista, että me saataisiin sellaista jatkuvuutta, että kaikilla olisi jotain tekemistä. Tavallaan tosi hyvää työtä tällä hetkellä tekee Felli ja eSports Fiimillä, on tavallaan sellainen liigajärjestelmä, mutta vielä enemmän vielä kaipaisin sellaista, mitä on niin jalkapallossa, koripallossa, kaikissa näissä urheilulajeissa, että siihen suuntaan mä veisin myös elektronista urheilua. Onko tämmöistä niin siis työn alla, tekeekö joku tätä tällä hetkellä? Tuo on tosi vaikea vastata. Toivottavasti tekee, itse en ainakaan. Nonni. Eli siis toisin sanoen pysyvä liiga, me sitten sen jälkeen me halutaan Olympiastadion täyteen pelkästään e-sportsia katsomaan, eikö näin? Juuri näin. Et lähdetään tavoittelemaan suoraan sitä Olympiastadion. Siinä on kattoa vaan päälle, että otetaan Hartwall Arena. Se on helpompi näille meidän koneille. Niin aivan. Hartwallilla vaan vähän vähemmän yleisökapasiteettia, mutta ehkä jos nyt se täytetään ensin ja sitten mietitään, mihin mennään sen jälkeen. Joo, kyllä siis Hartwallihan on tosi hyvä, että sinnehän sitten, jos sen toisen päädyn sulkisi, niin joku 8000 katsojaahan meni silloin aika mukavasti, että se olisi aika hyvä tavoite saada meille sellainen hyvä, joku minorit tai jotkut niin kuin tollaiset Dota, no en mä tiedä, Dota ei välttämättä Suomessa myös, että CS se pitäisi melkein olla, koska me ollaan kuitenkin aika CS-kansa tällä hetkellä. Kyllä, eiköhän näillä tavoitteilla lähetä kuule tulevaisuutta kohi. Kiitos.